täällä teidän hienosti järjestämällä tanssiristeilyllä, suurtanssiristeilyllä saat olla mukana. Ja ei elämässä ole kyllä mitään vikaa nyt, kun täällä katselen. Niin, miten Matti kesä meni? Kesä meni kyllä sillä lailla, no ensinnäkin sillä lailla tosi kivasti, että on ollut töitä mukavasti. Sen verran, että vekselit ei ole pyörinyt nopeammin kuin akselit. Että ollaan saatu leipää ja voita, juusto on saanut jättää pois verran leivän päältä, mutta ihan kivasti sillä lailla. Töitä on ollut kivasti ja kelit oli mitä oli, mutta kesä oli kuitenkin. Lehti puussa, ettei se asenna kysymys. Minä ainakin nautin. Hyvä. Mites tämän illan juttu, tai eilisen illan oikeastaan, miten se meni sun mielestä se keikka? Mä ainakin katsoin, että se oli porukka. Ihan hirveästi porukka, ihan hirveä meininki, se näyttäisi niin sivusta. Oli kyllä mun mielestä ihan huippufiilis, ja niin oli kyllä bändille ja meillä kaikilla, ketkä lavalla oli. Täällä saa nukkua, eikä tarvitse välttämättä roudata ihan joka päivä. Ja... Tämä on kiva ympäristö. Tähän loppuun vielä, niin sanotko, että syksyn terveisiä? Kaikki tanssimaan, se on sosiaalista tapahtumaa, mutta myöskin kunto terveessä, niin se on ihan huippu. Sydän tykkää. Hienoa. Oikein hyvää syksyä. Kiitoksia. Samoin.